No niin, tervetuloa äänijakson Soittimet ja äänitunnille. Tässä videossa esittelemme Soittimet ja äänitunnilla tehtäviä mittauksia. Mittaamme äänen voimakkuutta aivan läheltä 30 sentin päästä ja 60 sentin päästä. Soittimena tässä on tyypillinen koulusoitin, eli nokkahuilu. Monet varmaan muistavat nokkahuilun kivuliaan äänekkäänä soittimena, varsinkin kun koko luokka soittaa. Muistathan kuulosuojauksen. Me huolehdimme kuulonsuojauksesta ja työturvallisuudesta sitä kautta käyttämällä korvatulppia Ja kuulosuojaimia. Oletko valmis? Kyllä. Meillä on käytössämme siis desibelimittari ja Jani katsoo sieltä nyt maksimilukeman, joka tulee kun soitetaan tätä nokkahuilua. Ja lähtee. – 119 desibeliä. Seuraavaksi mittaamme 30 sentin päästä. Kokeilkaamme uudestaan. – 101 desibeliä. Ja viimeisenä kokeilemme 60 sentin päästä. – 97 desibeliä. No niin, jatkakaamme. Seuraavaksi kokeilemme, voiko soittotyylillä vaikuttaa äänen voimakkuuteen. Kokeilemme soittaa hiljaa, normaalisti ja erittäin kovaa. – 82 desibeliä hiljaisella soitolla. Seuraavaksi keskivoimakkaalla, eli niin sanotulla normaalilla äänenpainolla. – 90 desibeliä. – 96 desibeliä. Ja lopuksi no niin, mitä saimme selville? Huomasimme ensinnäkin, että etäisyys vaikuttaa äänen voimakkuuteen. Huomasimme myös, että etäisyys vaikuttaa enemmän kuin soittotyyli, eli kannattaa miettiä, kuinka läheltä sitä vieruskaveria puhaltaa. Ja sitten saimme sellaisen havainnon, että soittotyylillä voi vaikuttaa soittimen äänen voimakkuuteen.